Oletteko valmiina? Silta-projektin ideana oli siis tuoda yhteen vanhempi ja nuorempi, yhdistää sukupolvia niin kuin tanssin avulla. Se tanssi on varmasti se avain siihen, että me, ja luonnollisin asia meidän ihmisille, että meidän pitää tuoda sitä tanssia ja tehdä sitä tanssia yhdessä. Joten sitten me tehtiinkin niin, että me pyydettiinkin alun perin nuoria, että olisiko heillä isovanhempia. Ja sitä kautta sitten onnistuttiinkin paremmin löytämään. Että sitten loppua kohden tulikin sitten pareiksi 4 sellaista, jotka oli niin kuin isovanhempia lapsen lapsia. 2 sellaista, jotka ei tuntunut toisiaan aikaisemmin. Ja tässä projektissa se olikin mun mielestä hienoa nähdä, että tuntemattomat ihmiset yhtäkkiä ei ikinä tavanneet, mutta tanssin kautta tapaavat toisensa. Ja se on mun mielestä paras tapa tavata tanssin kautta ihminen, koska kehon kieli on minun mielestä paras kieli. Että ei me Veeran kanssa juurikaan sanottu henkilölle, että tehkää juuri näin ja tehkää tällä tavalla tämä liike. Ja ei me edes annettu heille mitään liikkeitä, me annettiin heille abstrakteja tehtäviä. Kuten vaikka tanssi niin kuin kukka tai kerro meille tarina liikkeellä. Tai oli sellainen pallotehtäväkin. Leikettä käsi se on pallo ja tee sillä liikkeitä ja heitä se toisille ihmisille ja tällaisia. Tässä projektissa selvästi se kehon kieli kasvoi ja se, miten me käytetään omaa kehoamme. Että sä näet nuoren ja sä näet vanhuksen, niin ne molemmat ottaa inspiraatiota toisistaan. Ja samalla se, että liikemateriaali voi muuttua. Jos me kuunneltiin tässä projektissa 70-luvun musaa tai 60-luvun tai jopa 50-luvun musiikkiin, niin se oli hyvin huomattava ero siihen, mitä se on nykypäivänä tämä musiikki. Mutta jos katsoi tanssia, niin näki paljon enemmän pysty samaistua toisiinsa ja näki semmoisia samanlaisia eleitä ja elementtejä kehossa. Jokaisella on tanssijana jotain annettavaa, paljonkin annettavaa. Jokainen ihminen on ainutlaatuinen liikkuja. Tämä on se päällimmäisin asia, mikä on minua tosi paljon tässä projektissa ilahduttanut. No ensin oli semmoinen, että miten mä tästä, mutta sitten mä tajusin jotenkin, että mä tavallaan unohdin jalan. Sitten jotenkin me tehtiin tämä asia eteenpäin. Sitten tuli enemmän semmoinen fiilis, että tämä on ihan sairaan makea juttu. Tuntuu, että vuosia putosi härteitä. Hyvä. Siltä se näyttikin.